Ja nyt kuule, sun sukushan on hyvin merkittävä ja jännittävä. Joo. Esimerkiksi sun iso äiti, niin mistä hän on ollut? No hän on siis heidän kotinsa oli sekä Moskovassa, kun hänen isänsä oli tykistökenraali Majewski. Ja sitten oli tuolla Kiovan lähellä semmoinen kuin Chernigovskaya gubernia, joka oli, luultavasti hän oli sotasavutuksillaan saanut kokonaisen läänin sieltä. Ja siellä kartanossa kävi Chekhov ja Tchaikovski. Siis Anton Chekhov? Joo, kyllä. Joo. Ja hän hoisi, mun mummon sisko oli pienenä vähän sairaaloinen, niin hän hoisi, hän tykkäsi siitä mun mummon siskosta kovin paljon ja hoisi häntä jonkun verran. Ja kävi usein heillä, kun heidän isänsä oli tämmöinen taiteilijaystävällinen ihminen. Ja sitten heistä kirjoitettiin, niin kun, sen mä tiedän, että yksi on ainakin novelli, Chekhov kirjoitti, tämmöinen kuin Lapsukaiset. Aha. Ja sen kirja, niitä ei ole suomennettu. Aha. Ja sen kirjan sai käsinsä mun ykäveljen tytär Nonna Moskovassa. Ai. Ja toi ykälle sen. Ja sitten on toinen, en tiedä onko kirja vai novelli, mutta on semmoinen kuin Vakruge, eli In Society tavallaan. Aha, niin kuin ympyrässä. Seurapiiri. Ja se on toinen. Ja kolmatta mä en muista, meidän äiti kertoi niistä, ei isä. Mutta tämmöinen oli tarina. Vau. Wow. Ja myöskin Tchaikovski? Kävitkin siellä soittelemassa vähän pianoa? Joo, kyllä. Joo. Heillä oli kaksi flyygeliä siellä. Joo. Se varmaan soitti molempia yhtä. Pianokonsertto on varmaan soittanut. Kyllä. Mutta tämä on ihan tosi tarina. Ihan. Näin. Ja siis tosiaan mun mummohan oli, siis kun hän meni naimisiin, niin hän oli Babitsin, mutta ennen avioliittoa Majewski. Joo, puolalaiskenraalin tytär, joo. Tässä ihan pitää oikeastaan selkä, kun istuu sun mielessä. Joo. Että tämmöisiä juttuja. Hieno, kiitos näistä tiedoista. Eipäs mitään. Joo.